Menikin hurjenee. Mä voin aina liikuttaa. Kiva istu! Tuon vitsiä kutuun mä voin. Mä sain päivän ensimmäisen kutun. Oi. Aika herkkää. Hienoa. Oliko herkkää? No oi vittu, meidän hampaat palasti yhteensä työn pituus. Nyt lähdetään uimaan. Mä sootunut. Kuu lähtee uimaan. Mitä, enkä lähde, kun mulla on maha kasvanut niin pituus. No mihkä se mitään kasvanut oo. Tuolla on luulta. No pitihän sitä kaataa vähän. Osta. Haluatko sinnekin päin? Osta. No ostetaan vaan. Sinne vaan. Liian pieni tuo juttu, kun vittu huulimme. Nyt menee. Mua käsin. Juo vielä. Toisella kielalla. Ai! Ai vittu! Älä nyt ei ko. Oi vittu! Ai saatana. Voi vittu teidän kanssa, kun te vaan kiusatte. Jere rauhoituttaa, mä tuun potkissa päähän. Ei se taita. Hei, kuulu. Muuta kuin Jere avaa. Jere, tuu. No niin, mulla on ava. Mä luulen, että mä lukko. Mun käsi ei toimi. Tuodaan lisää viinaa. Mä oon ihan vitun yhtä kylmä kuin ilmajuviinaa. Ei vitu ruuhko kuin kiskaa.